Takanani jalani virtaa Kymijoen Ahvenkoski, läntisin Kymijoen suiston haaroista. Vuonna 1743 solmitun Turun rauhan jälkeen tämä vesistö toimi ensin Ruotsin valtakunnan ja sen jälkeen hetken aikaa Suomen suurjohtaiskunnan itärajana. Vaikka tämä vesistö ei tässä kohtaa olekaan kauhean leveä, niin tuohon aikaan aikaero tämän joen itä- ja länsipuolen välillä oli jopa 12 vuorokautta. Ennen paavi Gregorius 13. valtuutusta vuonna 1582 suurin osa kristillisestä maailmasta oli käyttänyt juliaanista kalenteria. Se toimi varsin hyvin, mutta siinä olevan karkkauspäivien liittyvän laskuvirheen vuoksi kalenterivuosi ja terminen vuosi erkkyivät toisistaan päivän verran vuosisadassa. Tämä ei ollut välittömästi huomattavissa, mutta ajan mittaan pääsiäinen siirtyi pikkuhiljaa enemmän kohti talvea. Laitan videon kuvaukseen linkkejä, jotka paremmin selvittää tätä ilmiötä. Ruotsi yritti siirtyä uuteen gregoriaaniseksi kutsuttuun kalenteriin vähitellen, käyttämällä vuodesta 1700 vuoteen 1712 omaa ruotsalaista kalenteriaan. Kalenterin ideana oli, että ajanlasku vaihdettaisiin juliaanista gregoriaaniseen jättämällä 11 karkauspäivän väliin vuosien 1700 ja 1740 välillä. Näin ollen Ruotsissa olisi ollut täysin oma päivämääränsä jopa 40 vuotta. Silti vuosina 1704 ja 1708 karkauspäivät pidettiin ja lopulta paluu juliaaniseen kalenteriin tehtiin heinäkuussa 1712. Lopullisesti gregoriaaniseen kalenteriin siirryttiin Ruotsissa vuonna 1753 jättämään helmikuun lopusta 11 päivää pois. Venäjä oli kuitenkin sitkeästi päättänyt pitäytyä juliaanisessa kalenterissa ja Turun rauhan jälkeen 1743 aikaero Kymijoen rajalla oli ensin 11 ja vuodesta 1800 eteenpäin 12 vuorokautta. Suomen sodan jälkeen Suomen suurjohtajaskunnan alettiin käyttää käytössä ollutta gregoriaanista kalenteria emävaan juliaanisen kalenterin lisäksi, joten Suomessa oli tuolloin käytössä virallisesti kaksi eri kalenteria ja kaksi eri päivämäärää. Venäjä siirtyi virallisesti käyttämään gregoriaanista kalenteria lokakuun vallankumouksen jälkeen tammikuussa 1918, mutta Venäjän ortodoksen kirkko noudattaa edelleen juliaanista kalenteria sen kirkollispäivien määrityksessä. Tämän vuoksi esimerkiksi venäläinen joulu tulee 2 viikkoa tätä meidän normaalia joulumme jäljessä. Maailmalla on edelleen käytössä paljon muitakin kalentereita ja ajanlaskuja, mutta onneksi alkaa tällä Kymijoella ei enää tarvitse kaivaa kalenteria esiin, kun joka ylittää.